Hei, täällä Ahti Ryhänen. Ja Sini Auvinen. Meillä on Savonian sosionomiopiskelijoita ja meidän opinnäytetyön tilaaja on Sassikodit Oy. Me tehtiin kehitystyö, jonka nimi on Traumatietoinen ohjaaminen lastensuojelun sijaishuollossa, ohjaajien käytännön opas. Tässä opinnäytetyössä tarkastellaan, miksi traumatietoinen työote on välttämätön nuoren hyvinvoinnin tukemisessa. Sijaishuollossa suurin osa nuorista on traumataastaisia, ja vaikka ne traumat ei tulisi esille, olisi aina hyvä työskennellä traumatietoisesti, koska parhaillaan tämä voi edesauttaa traumoista toipumista. Tässä työssä korostuu myös traumatietoisuuden merkitys henkilökunnan jaksamiselle, työssä pysymiselle, ja tavoitteena on yhdistää ajantasainen tutkimustieto ja käytännön kokemus ohjaajan arjen konkreettiseksi tueksi. Opinnäytetyössä kuvataan sijaishuollon tehtävät lapsen perushoivan, turvallisuuden ja kokonaisvaltaisen tuen turvaamisesta. Työssä avataan sijaishuollon tavoitteet, lapsen hyvinvoinnin, kehityksen ja osallisuuden vahvistaminen sekä perhesuhteiden tukeminen. Tässä osa-alueessa tuodaan esiin keskeiset toimijat, sosiaalityö, sijaishuoltoyksiköt, perhekodit, laitokset, koulut ja terveydenhuolto. Esitellään lyhyesti lainsäädäntöä, se miten lait säätelevät sijaishuollon järjestämistä ja laadun vaatimuksia. Avataan myös, ketä sijaishuollon nuoret ovat, millaisista elämäntilanteista he tulevat ja millaisia haavoittuvuuksia taustalla saattaa vaikka olla. Trauma ja traumatisoituminen nuoruudessa. Tässä osa-alueessa määritellään, mitä trauma tarkoittaa ja millaisista tilanteista traumatisoituminen voi syntyä. Siellä kuvataan, miten trauma vaikuttaa nuoren kehitykseen, tunnesäätelyyn ja ihmissuhteiden muodostamiseen. Siellä tuodaan myös esiin kompleksinen trauma ja sen erityispiirteet nuoruudessa. Me kuvataan myös nämä traumaoireet ja miten ne näkyvät arjen tilanteissa, käyttäytymisessä ja vuorovaikutuksessa. Tavoitteena on siirtää painopistettä pelkästä oireiden tarkastelusta myös nuoren taustalla olevien kokemusten ymmärtämiseen. Ja siitä edetään traumatietoiseen työotteeseen sijaishuollossa. Perusajatus siellä on nuoren käyttäytymisen tarkasteleminen suhteessa niihin koettuihin kokemuksiin. Ydinelementit on turvallisuus, luottamus, ennakoitavuus, yhteistyö ja nuoren toimijuuden vahvistaminen. Tässä osa-alueessa kuvataan, että miten traumatietoinen työote näkyy ohjaajan puheessa, asenteissa ja tavassa olla nuoren kanssa. Me tuodaan esiin myös arjen rakenteiden, rutiinien, sääntöjen ja rajojen merkitys turvallisuuden ja ennakoitavuuden luomisessa. Tässä alueessa myös painotetaan ajattelutavan muutosta kysymyksestä, että mikä sinussa on vikana kysymykseen, mitä sinulle on tapahtunut. Tavoitteena on rakentaa nuorelle kokemus nähdyksi ja kuulluksi ja ymmärretyksi tulemisesta. Traumatisoituneen nuoren ohjaaminen arjessa on meidän oppaan tärkein osa-alue, jossa tarkastellaan ohjaajan ja nuoren välistä vuorovaikutusta ja sen merkitystä turvan ja luottamuksen rakentumisessa. Käsitellään tunnesäätelyn tukemista, miten ohjaaja voi auttaa nuorta tunnistamaan, sanoittamaan ja säätelemään omia tunteitaan. Tuodaan esiin kiintymyssuhteessa liittyvät teemat ja se, miten aiemmat kokemukset ovat vaikuttaneet nuoren tapaan kohdata aikuisia. Kuvataan käytännön esimerkkejä, miten ohjaaja voi sanallistaa tilanteita, rauhoittaa, asettaa rajoja ja kannatella nuorta turvallisesti. Korostetaan jokapäiväisen arjen ruokailujen, iltatoimien, keskustelujen ja yhteisen tekemisen merkitystä traumakuntouttavassa ympäristössä. Tehdään näkyväksi, että pienet toistuvat ennakoitavat teot ja vuorovaikutushetket ovat ydintä traumatisoituneen nuoren kuntoutumisessa. Kehittämistyön toteutus ja oppaan rakentuminen. Me haluttiin tehdä opinnäytetyön kehittämistehtävänä traumatietoinen opas lastensuojelun sijaishuollon ohjaajille. Työn suunnittelua
tavoitteiden asettaminen, kohderyhmän määrittely ja oppaan rakenteen ja sisältöjen jäsentäminen. Haluttiin avata, miten kehittämisprosessia arvioitiin ja muokattiin palautteen, ohjauksen ja työelämäyhteistyön pohjalta. Tuodaan esiin, miten ohjaajien kokemuksia ja yksikön arjen tarpeita hyödynnettiin oppaan sisältöä ja käytettävyyttä muotoiltaessa. Tavoitteena oli tuottaa tiivis, selkeä ja käytännönläheinen materiaali, joka tukee perehdytystä, arjen työtä ja traumatietoisen työotteen juurruttamista sassikodeille. Kehittämistyön tulosta pohtiessa tultiin johtopäätökseen, millaista konkreettista hyötyä opas voi tarjota nuorille, ohjaajille ja koko yksikön toiminnalle. Sijaishuollossa on tarve jatkuvalle koulutukselle, työnohjaukselle ja yhteisen työotteen systemaattiselle kehittämiselle. Johtopäätöksissä korostetaan, että traumatietoinen työote ei ole yksittäinen menetelmä, vaan koko toimintaa läpileikkaava periaate. Kiitos.